Mä aloitan nyt varmuuden vuoksi pätkän. On hienon näköinen toi valko. Varmuuden vuoksi aloitan pätkän maanantaille 17. helmikuuta 2020, kun tuohon mihin kun törmäsin. No mä nyt pistin siihen, vaikka se kohta jo loppuisi, niin paussin väliin. Kun ajattelin, että otan ajatuksen kiinni, kun siis tuli mieleen sellainen, että mä nyt avaan tässä ja selitän, mistä on kyse, mutta siis toi ajatus, kun mikä, että kai silloin kun 09, että kun olivat napanneet kiinni ja niitä lääkkeitä pakkosyöttivät. Niin mähän pidin niin kuin aika selkeänä ja niin kuin faktana siis sen, että Herra varjeli mun pääni. Että Herra varjeli niiltä lääkkeiltä. Niin nyt tuli mieleen samankaltainen, että tiedätkö, että voiko olla. Että entäs jos. Tuossa on tuommoinen pätkä Little Light Studiolta, kun niin mä sen puhalluksen laitoin itse asiassa kanavalle julki, niin kuin, että Babylon tänään, kun siis löytyi se semmoinen joku kanava, missä siis, että Christian Conversation about Culture, että joka niin kuin käsittelee siis kulttuuria ja sen ilmiöitä niin kuin kristillisestä näkökulmasta. Ja no mitäs tuohon nyt sitten aamupostaukset, kun laitoin Raamatun-luvun ja mun, niin siinä sitten kirjautui ulos vai mistä mä tuon linkin tuohon avasin, että siis kun tuommoinen, että TV-hypnosis, frontal lobe shutdown, alpha mode, miten enkä mä nyt äsken mä kävin teetä lisää tuohon, mutta siis jotain se käsittääkseen kumminkin, niin kuin, että pieni ero on siis sillä, että jos sä katsot jotain niin kuin, opettavaa tai sitten niin kuin viihdettä, entertainment. Mutta siis joka tapauksessa se, että kirjoitin sitten äsken tuohon muistikirjaankin pätkän, kun että ylipäätään siis se, että kun katot ja näin ja tuijotat, niin se siis niin kuin vaan yksinkertaisesti sulkee ylemmät aivotoiminnat. Että esimerkiksi impulssikontrolli tai että tulevaisuuden ajattelu tai näin ja että moraaliset päätökset ja valinnat ja niin edelleen, niin ne niin kuin shutdown. Se niin kuin sulkee. Äsken se sanoi näin, että sulkee suorastaan edes kyvyn reagoida, varsinkin viihteen äärellä kun oot. Et se voi olla, että sä et aivan, että se lyö sut niin kuin siis sun aivoaallot ja toiminnot, siis se niin kuin ajaa semmoiseen passiiviin vastaanottotilaan, jossa että just että viihteen äärellä niin kaikki mitä tulee, se vaan paketoituu tonne jonnekin ja aiheuttaa minkä sikinä ja vaikutuksensa mikäkin, kun se niin kuin siihen ikään kuin rinnastaa, tuossa äsken antoi esimerkin siitä, että kuinka ja hän ja kuinka ja lääkärinä ja taukotuvasta ja näin ja opetusvideoita ja näin, että kuinka että kun ryhdytään, että usein näkee, että kun voi olla, että ryhtyy niin kuin tavallaan kiistaa siis siitä jotenkin, että jonkun ohjelman tai opetuksen tai tämmöisen kanssa, nyt sillä jäi pois toi ja nyt kävi näin ja nyt ja jotain ja mitäs ikinä. Mutta sitten, että viihteen äärellä ihminen, vaikka se ei aivan kaikkeen tavallaan niin kuin ikään kuin myöntyisi ja olisi samaa mieltä tai näin, mutta niin se mun mielestä niin kuin sanoi, siis inability on niin kuin kyvytön yksinkertaisesti reagoimaan. No siinä kohden mä Baltiarallaan löin sille nyt topin, koska mä mietin siis sitä, mitä mä just kumminkin, kun missas kohde vai oliko se siinä aiemmassa. Taisi olla just sitä aiempaa, että niin, että minkä kaiken ja paskan äärellä ja niin paljon kuin olenkin ollut ja aikani kuluttanut ihan oikeasti siis satoja tunteja ton elokuvaviihteen ja muun. Mutta kun sanoin siis sitäkin, että kuinka, että mä koitan itse asiassa käydä ikään kuin läpi sitä vähän, jos minkä nyt ehtisi tässä ja havaita tai jotenkin, että minkälaista se niin kuin sen seuraamiseni on ollut. Siis no siihen nähden, että ihan oikeasti kesti vuosia kasvaa ylipäätään edes ymmärrykseen siitä, että jos jonkun olen aloittanut, ei ole pakko lopettaa. Että ihan oikeasti sitä siis totaalista paskaakin meni niin kuin ihan mielettömät määrät, että ennen kuin hoksas, että hei aloit ihan oikeasti, jos alkumetreillä 5 minuuttia hoksaat, että elokuva on kuraa, niin laita pois, ei ole mikään pakko sitä katsoa. Mutta jotenkin siis se, että kumminkin just, että
niin kuin nyt toisaalta sitten, että keskusteluohjelmat ja tämmöisetkin, että mähän on usein just, että sittenhän mä niin kuin milloin kiivastun ja milloin ja mistä, ja kun tavallaan, että kun se ruokkii mieltä, mä tartun niihin aiheisiin. Kaiken maailman väkivalta, leffatkat tai jotain, toi tavanomainen paatos ja hapatus, mitä sieltä niin kuin tungetaan niin kuin tuutin täydeltä tai jotain, niin siis useinhan siis kumminkin just, että sen siftauksen kautta, niin tavallaan, että niin kuin moni kun sanoo esimerkiksi siis jotenkin just sitä, että hänpä nyt ja aivot narikkaan tai jotain. Niin eräällä tavalla se on ollut itselleni vieras ajatus, koska usein kuitenkin se on siis sitä, että kaikenlaista, niin kuin, että jotenkin, että seuraa ja hapua ja niin kuin, että analysoi just ja niin kuin koittaa nähdä ja miettiä ja kaiken maailman just, että missäs nyt tahansa siis, että merkityksiä ja että suhdekiemuroitaan ja kaikkea, että kun se niin kuin, että harvoin mä katson kumminkaan mitään, siis ikään kuin sillä mentaliteetilla, että lykkääpä aivot narikkaan ja vaan, että kunhan tässä nyt jäi sen väliä, mitä siellä on. Mä en pääse niin kuin siitä yleensä kyllä eroon, että olet päässyt, että ettäkö mitä siellä on. Mä yleensä sitä niin kuin analysoin ja mietin ja puntaroin ja mitä ikinä, niin tuli vaan siis jotenkin mieleen, että herttilei, että jos ne on oikeasti siis ja tutkitusti ja mitä ikinä, niin lävähti vain siis samankaltaisen, mistä aloitin siis mieleen, että Herra on varjellut mun ihan oikeasti siis niin kuin aivoni ja se jotenkin sen ihan kuin siinä olisi niin kuin nähtävissä, että joku suojelus, tiedätkö, niin kuin, että yhtä lailla, että se ei ole ollut semmoista niin kuin aina. Ehkä se on paikoin ollut kovin passiiviakin, mutta siis niin samankaltainen jotenkin, tiedätkö, sellainen ajatus, että niin kuin ne lääkkeet, koska siellä se hoitajakin huomautti, että niin, että kun en nyt kuitenkin he halua aika tymäkkää mua veti niin kuin, ja munhan piti olevinaan, että suuni niin kuin niille näyttää, että mä nielen ne kanssa. Oikein allekirjoitettiin paperi siitä, että mä syön ne. Kuolin vastaan, että perua minä mitään lääkkeitä tarvitse, että niin se sanoi kerran se, mikä ihme Tuulikki vai mikä se nyt olisi ollut, Annikki, en mä muista, niin sehän sanoi niin kuin kerran, se jotenkin silleen katsoi mua niin kuin vähän kummissaan, niin että kun susta ei niin kuin havaitse, että söisit lääkkeitä. Ja mä mietin, että ne piti, että mun olisi pitänyt olla suunnilleen kuolavalue ja jotain nykyään. Ja se oli niin kuin tosi voimakas se kokema jotenkin se ajatus, että Herra varjeli mut niiltä lääkkeiltä. Että siinä olisi saattanut käydä hullumminkin. Mutta nyt on kanssa jotenkin samankaltainen, koska se kuitenkin äsken tuossa se siis ihan jotenkin antoi ymmärtää mun mielestä siis siten, että olla kyvytön reagoimaan. Ja mä mietin, että elokuvissa kakkuja käy ja mitä ikinä, niin mä en tiedä, sillä on varmaan niin tekemistä tuossa äsken just, että se lainauskin, minkä kun laitoin, että kun se selvitti siinä kohdassa, se oli niin semmoinen teksti tuossa, kun meni, minkä mä sitten paussasin ja kopsasin, mutta että siis jotenkin niin sitä, että esimerkiksi, että nyt vaikka 3D-elokuvasali, just surround äänet ja mitä ikinä, että jotenkin sillä on kai tekemistä sen kanssa, että siinä vaan on niin valtava määrä jo informaatio ja aivot, että kun se on niin kuin alfa-aaloilla. Beta on se ylin ajattelun niin kuin, että toiminta, mitä niin kuin aivot ja theta ja jotain muuta oli sitten niitä muita, mutta alfa, niin kuin, mistä se puhuu, että on niin kuin siinä kohden, mutta ikään kuin että sinne betaan ei kai sitten ole pääsyä siinä kohtaa, kun olet jonkun nyt sitten televisioviihteen äärellä tai jotenkin, mutta että niin kuin tekemistä kaiketi siis sen kanssa, että just että se tolkuton määrä informaatio, joka nyt vaikka liikkuvankin kuvan ääninen kanssa tulee, just että kun aivo kumminkin kun ajattelee, että just että niin kuin katukuva ja mitä ikinä, että tällainen maailma ja hektinen elämisen menoja tai kaupunkimiljö ja muu, joka on niin valtavan ärsykkeitä täynnä, että tietyllä tavalla ihminen niin kuin on eräänlainen shutdown just kanssa, koska siis ärsykkeitä ja muuta on niin valtavasti, että jos sä sen kaiken niin kuin olevinaan, että tietoisesti vielä tulisit niin kuin ajatelleeksi, niin siis sehän siis
ihan oikeasti tultaisiko me toimeen. Niin kuin sit se, että jotenkin, että se sulkee, koska että ne aivot sitten kumminkin ne prosessoi sitä kaikkea, kaikki ne kuvat ja ne äänet ja kaikki mitä ikinä tapahtuu ja näin, että kun sillä on niin valtava duuni niin kuin jo sit siinä just sen ärsyketulvan niin kuin prosessoinnissa, niin sillä ei ole ikään kuin kapasiteettia tai mahdollisuutta niin kuin mennä just siinä analyysin puolelle ikään kuin. Mutta nyt silti niin kuin erona just toi, niin kuin sä sanoit, että kun lääkärit katsoo ja jotain ja missä on lääketieteellistä asiaa ja näin, ja sitten ne ryhtyy niin kuin kiistelyyn sen kanssa, että niin, mutta että ja eihän ja kaikkea ja niin edelleen. Kun versus sit se, että sä oot jonkun vaikka elokuvan äärellä, jolloin että se antoi ymmärtää, että olet niin kuin kyvytön reagoimaan. Vaikka et sitä kaikkea hyväksyskään, niin sä et niin kuin, että niin jotenkin, että se miten se vaikutus aivoihin. No mä itse asiassa toi, mihin ne viittaa tuossa, se on joku semmoinen kuin Pseudology, The Art of Lying, niin mä löysin lähes 1,5 tunnin dokumentin sieltä. Se on joku YouTube-kanava, missä oli mainita jostain, niin kuin, että disclaimer, whatever about, niin kuin, että tekijänoikeuksista tai näin, mutta siis kyllä se ymmärtääkseni on nähtävissä siellä. Että mä nyt annan sen tuossa olla ja sitten tiedä vaikka katsoisi tarkempaa. Mutta ja sitten ehkä niin kuin se kysymys, että jos nyt siis ajattelisi sillä tavoin, että mikäli on ihan oikeasti, mikäli on totta, että on joku varjelus ollut matkassa ton kanssa, ja tai sitten just se, että kun sen arvomaailmansa ja muun kautta, että kun nimenomaan, että kun katteletkin, niin kuin, ja että on tarve niin kuin siihen analyysiin tai näin, että tarkkailet ehkä, niin siis just nyt sit tässä se ero siis siihen, että niin kuin nyt ylipäätään se maailmankuva tai muu niin kuin sitä usein kun miettii, että, niin, että en mä pysty näkemään maailmaa ilman. Mutta siis se, kellä sitä ei ole, ja jos kellä ei ole, niin kuin, että niin kuin sillain ymmärrystä totuudesta, että sä jo niitä ja mitä ikinä, että käytännössä, koska sen kauttahan siis ethän sä vaan millään voi niin kuin kaikkea vaan ottaa näin. Sähän koko ajan käyt läpi niin kuin sitä, että okei, mutta toihan puhuu puutaheinää ja tai ton kanssa olla varovainen ja tai jotain, mutta jollei sulla ole mitään estojakaan siis sille tai niitä jotenkin niin kuin sitä ajattelua ja niin kuin arvotettua niin kuin rakennetta sille, että minkä sä oot valmis vastaanottaa ja tai olla edes mitään merkitystä sillä, mitä kaikkea vastaanotat. Eli että onko se siis niin, että periaatteessa tuolla ne laumat, kun elokuvissakin kun käy, ne ihan oikeasti on siellä siis niin kuin he ja kykenemättömiä siis reagoimaan siihen. No en mä sitä nyt varmaan ihan lähde testaamaankaan, mutta siis no siellähän on se joku virolainen dokumentti, mikä pitäisi ollakaan niin kuin ihan luonnosta ja näin. Mitä mä niin kuin odotan, että mistä ihmeestä se löytyy. Tuulten taottumaa tai jotain, että jos nyt joskus vielä elokuvia vaikka menisikin, että jos se jostain löytyy ja tulee vastaan, mutta siis en mä sitä nyt niin kuin testaamaan lähde testaan, että no katos vaan ja tarkkaillaan sitä, kuinka aivoni toimii, mutta niin kuin, joo. No mutta ajattelin, että tuon ajatuksen tuosta nappaan talteen ennen kuin edes kuuntelen loppuun, kun mun mielestä se jotenkin nousi moinen kysymys, niin kuin, että mitä, niin kuin, ja että voiko olla, ja tai siis just se, että ihan oikeasti mä nyt kuitenkin katson siis arvostavani aivojani ja ajatteluni kykyä, että se voi olla, me päästään pikemmin eroon noista helkutan linkeistä tuossa, kun olisi ehkä uskottukaan. Joo. Nyt mä pistän tauon varmuuden vuoksi, jos tähän tulee nyt jotain lisää, mitä tahon sanoa tähän samaan pätkään. Niin mä hetkeksi pistän varuiksi tauon ja katson vähän eteenpäin. Joo. Nyt on pois saadakseni sen verran siihen jatkan, kun mikäli oikein ymmärsin, niin se jossain kohden antoi ymmärtää, että tavallaan, että nyt sit se, että miten se ne aivot siis sulkee toimimasta tai jotain, ja että usuttaa niin kuin limbisen järjestelmän kimppuun, niin sillä niin kuin käsittääkseni on jotain tekemistä siis sen kanssa, että kuinka kokee, niin kuin, että todeksi ne asiat. Ja kun sitähän on usein kanssa miettinyt just, että kun ei keho tie sitä, että
oikeastiko tapahtuu vai ei. Eli tarkoitan nyt sitten kaikki kiihottumiset tai pelkäämiset tai tuska ja säikähdys ja kauhu ja mitä ikinä, että mitä ne nyt sitten kun aiheuttaa, oli peli tai elokuva tai mikä tahansa. Että se tavallaan niin kuin edesauttaa siis just sitä kehollista ja hormonaalista niin kuin vaikutusta, että koska sitten se ajattelun hämärtyminen ja poissulku, että se niin kuin tuo sen sillä tavalla enemmän tykö ja todemmaksi niin kuin sillain, että joo. Mä avasin siltä samalta studiolta siihen nyt jonkun toisen, että miten et nyt sitten, että televisio rapaa aivot ja muut, mutta en mä ole niin hyviä mennyt. Mä jotain Paula Vesalaa tuossa rupesin katsoa eteenpäin, kun se oli aamu-tv:ssä niin ja kans sellaisen aika erikoisen videon nyt sitten jonkun. Ja mä en sitä ihan alusta ehtinyt siinä sitten näkee, mutta tuli mieleen se, mitä tuli sanottua niin kuin tuiskustakin tai näin. Ja sitten mä mietin, että no esimerkiksi jossain artikkelissa tulee niin kuin vastaan maininta joogasta tai näin, niin mietin siis sitä, että kun eihän ihminen välttämättä ollenkaan itse tajua symboliikkaa, jota käyttää jotain merkityksiä, mitä asioihin sisältyy, ja jos ei ajattele tiettyjä asioita tai edes ole tietoinen tai jotain, niin eikö se minkä ikinä hengen niin kuin vaikutukselle alttiina kun on, niin voi niin kuin tuoda julkia ilmiä vaikka mitä, vaikka ei sitä siis sillä tavalla ehkä tietoisesti tarkoitakaan. Mut siis niin kuin, että antikristuksen henki käsittääkseni, vaikka mä nyt ole sen pidemmälle päässyt, että nyt on tuossa avaamassa kuin just jotain artikkelia ja muuta siitä tuossa niin kuin tähän väliin, ja ajattelin sitten, että pistän nyt ennen kuin jatkan, niin vai pistänkö sittenkin taas varmuuden vuoksi tauon, että entäs jos tuosta nyt tuli, kun kerran jo siirtyi tähän aiheeseen, että entäs jos siitä jotain sitä kohta sanoinkin. Kun käytännössä eihän sen teistä sitä sitten tallentamasta, se on vaan painan tuolta sitten, niin se menee vaikka se tauolla olisi. Kyllä. Joku mulle ei ole lapsuuden sankari, on tän nimi. Mä oon kotileikit, perhe, koira, taika, poika. Mä oon Pekka, Veikka, joulupukki. En taida jaksaa siihen sen kummempaa. Voisi tulla mieleen kai jotain, ja niin kuin, joo. Ja varmaan ehkä se kyllähän käsittääkseen, niin kuin, että laulelee ilman tarkoitusta sen kummemmasta, mutta paikoissa ajattelee erikoisia viitteitä tai näin, että mikä sen sitten aikansa. Se on erikoinen palo. Se tulee niin kuin jotain tihkuttaa tai jotain. Ja kyllä jossain kävi mielessä, että entäs jos sinne Tapuliin vihdoin pääsisi pianoa koittaa, että jos ulos lähtisi vähän käymään. No, katsellaan. Katsoo noita nyt sit, kun siihen on perehtynyt enemmän, että jos siitä jotain tulee siihen ihmeen aivojuttuun. Moi.